mitä mä astin. Markka, älä naura. Arvaa mitä mä astin. Aloita. Ei sun naura. Noniin. Mitä? Mitä? No en mä tiedä, Markka alkoi nauraa. Joo. Niin mitä mä sanon. Ja kun mä sanoin, että... Niin. Ostitko se mullekin? Aloitaks mä? Onko se kuvauksella? Ai joo. Ostitko se mullekin? Älä yritä sit liikkua taas. Ostitko se mullekin? Ei mulla on ollut tänään tylsää sitten suklaata. Hei, niin. Kiva. Ei sano tolleen. Mutta... Ai niin joo, sori, en muista. Noniin. Ja sitten paussiko sen jälkeen? Joo, vaikka. Vedät sillä Arvaa mitä mä astin. No niin, stoppaa. Siinä pysyt. Sit käänny mua päin. Noniin. Kai naurattaa. Mikä? Saadaan hymy pois. No tuolla sä vaan laitat mulle hymyä. Seikkoa. Ei vielä. Sano se. Miksi se kestää näin kauan? Tuomas. No niin. Ostitko se mullekin? Uudestaan. Miksi nauroit? Laittais paussia autolla. Ai sori, en mä muista. Noniin. No sun puolella oli parot silloin. Niin. Tukko vaan lähempää sit. Ei, en lopeta jo. Uudestaan ota Saat se. paussia. Mä vähän kauemmas. Mä teen uudestaan. Tuomas hiljaa. Miksi ei onnistu tästä? Oota. Suklaata! Tuomas, älä piereskele siellä. Kuuluu ääni. Vielä. Tää pidäkää pyssyy tässä jo. Ai mikä? Sano eikä. Eikä, mäkin halusin suklaata. Markka, kato sinne suuntaan. Sinne. Siihen. No niin, nyt. Mitä siinä kanssa sanot? Se kun nyt tekee tosi paljon mieli suklaata. Sano sen uudestaan. Nyt tekee tosi paljon mieli suklaata. No, mä testaan. Mun on pakko syödä se! Ihan pakko!
Tupla! Ai niin, olihan mulla tää Markuksen patukka. No mä syön sen. Ihanaa tuplaa. Taivaallista. Tappa. Who's the bad man? Who can draw?